Melkein kyllä pitää videokuvaa. Kylläpä on aika rankka sade, etten sanoisi. Keskellä kaupunkia. On kyllä, siis varoitta. Eikä. Tää on uskomatonta. Ei tarvi suihkulähdettä tästä eri. Tää on meidän rantaterassi täällä ihan selvästi. Kato, siis toi Temari, toi autohan on jo ihan... Tuo autohan on Ei ihan tuolla se. noin. Tää on muuten ihan Pitäisköhän meidän Harri kohta käydä kattoo kuule tää autoa. Mä vaan mahuttelin galleriaan enää mitään. Kyllä tässä tietysti alkaa miettimään vähän. Kyllähän se on.